Kello on vähän yli 11. Mä heräsin just. Se on kiva, kun voi nukkua nyt pitkään, kun on tää poikkeustilanne. Jotain hyötyä siitäkin. Opiskelijan lounas. Nuudeleita ja Pepsi Maxia. Miten tämä koronavirustilanne on vaikuttanut omaan jaksamiseen, että mäkin on niin ekstrovertti tyyppi, että mä tarvin mun ympärille niitä ihmisiä ja ihmiskontakteja, että alkaa tuntua oikeasti tosi yksinäiseltä olla vaan täällä omassa yksiössä omien ajatusten kanssa. Tietenkin mä voin soittaa jollekin tai facetimeata, mutta ei se ole kuitenkaan sama asia kuin se, että olisi oikeasti niin kuin jotain ihmisiä ympärillä ja voisi oikeasti niin kuin sosiaalisoida muiden kanssa. Että mä todella toivon, että tämä koronatilanne loppuu pian ja pääsee taas elämään ihan normaalia arkea ja tekemään niitä normiarkiasioita ja näkemään ystäviä ja perhettä ja olemaan ulkona. Tilasin pizzaa. Oi, tää näyttää niin hyvältä. Nyt on kuitenkin perjantai, joten pizza perjantai. Ja aika paljon tulee tilattua kotiin ruokaa nyt, kun on tämä poikkeustilanne.